Ulf tässä, hei. Haluan kertoa teille eräästä tärkeästä asiasta, nimittäin hammaspeikosta. Ennen kuin kaikki hampaani tippuvat sen takia, koska ette pese hampaitanne kunnolla. Isä, Ville pissaa hammasmukiin. Eli erittäin tärkeää on muistaa se, että peskää hampaanne joka päivä hyvin. Muuten kotona äiti itkee ja isä suuttuu ikana viikkorahaa pitkään aikaa. Kaverit nauraa, ettekä saa tyttöystäviä enää koskaan. Voi, eikä kellään ole enää yhtään mukavaa. Muistakaa siis aina, että peskää hampaanne joka ilta. Meidän perheessä pestään aina tunnollisesti hampaat ja pylly. Muistakaa siis se. Ja Ville ei mun hammasharjaan. Että hammaspeikko odottaa jo ovenne takana. Ei se mitään hampaita syvät pesee. Haluan katsoa TVtä. Hampaidenpesu on vänkä juttu. Nähdään taas taaperot ja